Noniin, ota. Mene. Okei. Ei vittu ilman. Maistin pannu! Se sattuu. Vittu se kävi kipeänä. Miksi se Jonni, otako se vallas? Ota, Jonnu! On jackass! Jonnu! No otako Jonnu? Hei, saako toinen Jonnu? Ei ne on niin kova rintakas. Anna Jonnu on valmis, tää oot valmis. Paita ylös. Oh shit! Jackass! Nyt on jackass! Kato! Vittu, onko nyt se Jukka, vittu? Tulee aika kohua. Hyvä mikä? Kato! Onko helmi? Otetaan kuva siitä. Joo vai joo. Vittu nää osaat lyödä se vittu lyysväät. Ei edes Sadimalletaan sulle terveisiä. Hei, mitä veikkaat, lyökö nää aniinku Big Showkin? Miten Rick Berry? Lyökö ne paljon kovemmin? Ajatteleeko Big Show? Tuliko sen jälkeen? Niinku, kun on isompi jätkä, no, mutta kyllä mä siis periaatteessa tolleen ihan täysillä. Mutta onko se niinku voimaa? Onhan siellä tietenkin. No on siinä vähän enemmän kuin on. Sä latasit muhun nyt ihan täysin. Kyllä mä lähden. Nytkö sä matsissa noin kova? Kyllä. Pissota. Pikku